Morjesta, Kolderitas taas terve. Tänään vuorostaan tutkiskellaan erästä nestelinjaa. Kyseessä siis on Cutwood-niminen nestelinja Kalifornian sydämestä. Tosiaan Finvape otti yhteyttä niin nestetestin tiimolta ja tuumasi, että no, totta kai mä lähden tekemään taas testiä. Että mä sain sieltä samplerin, että nämä on 16,5 millisiä putelleja, että Finvape myy näitä vain 30 millisinä. Mutta tuli myös mukana, niin näin niinku asiaan liittymättömänä, mutta kuitenkin tuli tarrat ja sitten tällaiset pikkutarrat, sitten tällaiset, näitä oli kaksi kappaletta, että tällaisia pitäisi olla lisää just niin tällaisissa uusissa tai sitten testeissä yleensäkin. Nämä on miellyttävä ja mä ajattelin, että mä laitan näitä tuonne sitten sitä mukaan, kun rupeaa kertyä. Mut. Tosiaan, niin kuin sanoin, Kaliforniassa niin kehitelty neste. Ja tähän nestesarjaan kuuluu, kuten varmaan näkyikin, 5 eri nestettä. Nämä on 70 VG-pitoisia nesteitä. Ja mä ajattelin, että niin. Mennähän sen mukaan, miten lapus me on, että käsitellään ensin nämä kaksi. Eli siis Boss Reserve ja Bird Brains. Joten pitemmittä puheitta otetaan vaikka Bird Brains ensin. Ja niin se on sanoa. Nämähän on siis, Finvapella maksaa 21,90 €, ja ne on 30 millisiä tosiaan. Ja saa 3 milligrammaa siinä, 6 milligrammaa siinä ja 12 milligrammaa siinä. Nämä on mulla itsellä 3 milligrammaa siinä. Ja hyvä niin, koska ei enempää pystyisikään vettää. Mutta Bird Brains. Elikkä siis, etiketithän näissä on, se pitää vielä sanoa, että aika törkeen siistit. Et mä ehkä otan jonkun pienen lähikuvan näistä, mutta se näkyy jo siinä tupen pikkukuvassa. Mut niin, mitä Bird Brains on? Sivuilla lukee näin. Bird Brains on herkullinen yhdistelmä hedelmämuroja tilkkasella maitoa. Tämä neste on kuin suoraan yhdysvaltalaisesta aamiaispöydästä, jossa kulossa on reilukasa Fruity Loops hedelmämuroja ja tilkkamaitoa. Sisäänhengitys on täydellinen sekoitus tummahkoa muromaisuutta ja hedelmämakojen tuomaan raikkautta, joka uloshengityksessä pehmentyy kevyeseen kermamaitoon. Yksi Cutwood Vaporsin myydyimmistä nesteistä. No, onko se nyt niin suuri juttu kuin mitä hype antaa ymmärtää? Joten nuhkitaan pois. Elikkä siis Bird Brains. Tää heti pitää sanoa, että kun mä sain tän ekaa kertaa käteen, ja ensin uhkaus oli, niin mä olin, että mitä hittoa, kanakeittoa tai kana ja riisiä. Että tässä on sellainen vehnäinen aromi, joka oli aluksi hyvinkin voimakas, mutta nämä on nyt ollut mulla viikon vähän päälle, ja mä oon yrittänyt pikasteivata, pitänyt tyyliin tietokoneen tuulettimen vieressä, että niin kuin lämpö laittaa ainekset kypsymään paremmin. Mutta kerta tää on maitoinen, niin mä veikkaan, että tää on sama niin kuin Custard-tyylisissä, että tää tarvitsisi sen tyylin kuukauden, että ne maut olis, tiedättekö justiin, just eikä melkein. Mut. Kyllä siinä niinku aavistus on sitä maitoa ja vähän hedelmää, mutta toi vehnä on aika päällekkäivä edelleen. Et se ei onneksi enää haisi kanalle, mutta toi nimi Bird Brains sinällään oli aika sellainen, että kun mä sain näin, niin mä en edes lukenut niitä etikettejä, kun mä nuhkiin lävitti, ja sitten mä olin heti, että ei hitto, onko tää nyt sitten Bird Brains? Joo, mutta anyways, katsotaan, miten se toimii sitten höyryttelyn muodossa. Elikkäs, mulla on Aistikista, niin pistetään 4,6 volttia, 1,1 ohminen mikrokoili, eli se on 20 wattia. Ja vetäis.
Kyllä. Kyllä vain. Huomaa, että on 70 VG höyryn määrästä. Tämä on jännä tuon kurkkutuntuma, kun vertaa vaikka tuon Boss Reserviin. Niin jos nämä kumpikin on kolmasta, niin tuo ei sillai, se ei ole sellainen niksapotku, mutta sellainen, ei chilikään, mutta joku sellainen yhtä karhea, joka tulee se hämmentävä, että vähän ärsyttävä, mutta kuitenkin siedettävä. Mutta tota joo, toi on sinällään vaikea neste. Mulla on puoliputelia mennyt sitä pelkästään, kun mä oon yrittänyt päästä ympärille, että mitä mä nyt oikeasti on tästä mieltä. Koska niin sisäänhengittäessä tulee hedelmää ja kermaisuutta, mutta sitten kun sä puhallat sen ulos, niin sun suuhun jää pelkästään, tuntuu, että jää pelkästään se vehnä. Et se on vähän tympeää. Että ensin tulee hedelmää ja sitten sellaista kermaisuutta. Ja sitten kun sä päästät sen pois, niin tuntuu niin kuin saisit imennyt niistä hedelmistä, niin kuin hedelmämurosta, sen kaiken hedelmän se on siinä imussa. Ja sitten kun sä puhalat pois, niin sieltä tulee enää pelkästään ne vehnäjämät. Et vähän tympeä. Sinällään niin kuin potentiaalia löytyy. Mä olisin kaivannut tuohon sitä, että se hedelmä olisi tullut ulos puhallettaessa vielä. Mutta niin toisaalta tosi moni tuot on hehkuttanut, että on paras muroneste ikinä. Mutta mulla toisaalta ei ole muronesteistä muuta kuin yhdestä muusta, tai itse asiassa kahdestakin kokemusta, mutta ei nyt aivan aukene mulle tämä kyseinen neste, että not my cup of tea, että annetaan tälle sillä hämmentävät arvosanat, että sisään hengittäessä 9+, mutta ulos hengittäessä sitten 7- tai 6,5. Että olisi kaivannut se ulos hengittäisikin just sen saman fiiliksen, että kun sisään hengittäessä on vähän sellainen, siinäkin on vähän sellainen vehnäinen, mutta ulos päästäessä tulee ihan pelkästään tuntuu, että se on vehnää. Mutta mä annan ton vielä tekeytyä, että jos se sitten vielä paranisi tuosta, mutta näillä mennään. Mutta sitten mennään seuraavaan, eli Boss Reserve. Elikkäs. Mitäs tästä sitten sanotaan? Boss Reserve sisältää kultaista hunajaa, graahamuroja kermaisella maidolla sekä rouhittuja pähkinöitä ja banaanisiivuja. Sisäänhengitys on hyvin tummanpuhuva, jossa graaham ja pähkinät sulautuvat huikeasti yhteen. Uloshengityksessä pähkinäinen pohjamaku väistyy kermapedillä majailevan banaanin tieltä, johon on tuotu aavistus lisämakautta hunajalla. Todellinen johtajanneste, josta saattaa pitkään makustellessa löytää jopa pieniä rommin ja mokan vivahteita. Ajatella, että nyt kuulostaa jännältä. Mut niin, otetaan siitä saman tien nuuhkaisutestit. Vähän samaa fiilistä kuin tuossa, mitä mulla on myös ollut Finvapeiltä testissä. Mä katson tää kuvaa. Kyllä. Niin, mitä mulla on ollut Finvapeiltä testissä, nimittäin Cosmic Fucking Church-neste. Et justiin toi banaani, että sehän oli toi Sundae-jäätelöannos. Ainut vaan, että tässä ei tule toi banaani niin voimakkaasti. Että tässä, onko ne noi murot sitten, mitkä tässä tekee se jutun? Tää ei ole niinku, jos tätä miettii muronesteenä, niin kyllä tää meni mun mielestä tuon toisen edelle. Kyllä, muroja. Sitten toi hunaja. Ja just sellainen sopiva balanssi tuota hunajaa, että
ei ole sellainen hampaat jää kiinni siihen meininkiä, vaan just sellainen vieno kosketus sitä hunajaa. Mut niin, otetaan. Caterpillaris on kans yksi ohminen mikrokoili, ja siis mähän tein uudet setupit näihin ihan tätä testiä varten. Ja tosiaan pistetään se 4 volttia, mulla on kaikki reet auki. Vetääs. Oi kyllä. Oi kyllä. Tää on kutakuinkin just niin kuin kuvauksessa sanotaan, että tämän kuvaus on osunut just nappiin. Niin, että justiin toi, siinä missä tossa Bird Brainsissa oli vähän sitä, että niin kuin sisäänhengitys oli makea, ulos oli vähän sellainen, niin tässä on taas, niin kuin, no tässä on melkein toisinpäin, että se sisäänhengitys ei kuitenkaan ole se blö, mutta sisäänhengittäessä on vähän sellainen, niin kuin toi sanot, tummanpuhuva graahamipähkinä, että se on vähän tunkkaanen, hitusen tunkkaanen, ja sitten kun sä päästät tuon ulos, niin sitten se tulee oikein sellainen makee, mutta ei sellainen L-makee, vaan sellainen raikkaan makee, että niin kuin törkeen hyvä balanssi. Että tunkkainen sisään, makea ulos. Että on tässä vähän se Church-tyylinen makumaailma. Mut. Niin kuin tää olisi raikkaampi tai vähemmän tunkkainen. Että mä en tiedä, onko se toi banaani, että sitä ei ole tässä niin paljon kuin Churches. Että mun makuunta on parempaa kuin Church, jos niin kuin näin voi verrata saman kaupan eri valmistajan nesteeseen. Että tollainen sopiva mieto kuitenkin, että jaksaa vedellä vaikka all day vapeina. Että tää on kyllä sellainen neste, että tää ei mulla hirveän kauaa taida tuossa pöydällä lojua. Melkein tekisi mieli säästellä tätä, koska tässä on just sopiva toi raikkaus ja makeus. Ja tää on jännä, vaikka tää on 3 mg, niin tää ei aivan tunnu niin voimakkaalta, ei etenkään niin voimakkaalta kuin Bird Brains. Ja mä todellakin pitkään vedettyä, niin mä maistan sieltä sen. Kun mä ajattelin, että mokka vai kahvi, ei mokka vai rommi, kun sinällään se on sellainen, mä en tiedä hämääkö se hunaja, että niinku luulisit, että se on rommi, että se on oikeasti se on kahvi, mutta sitten se hunaja tuo siihen sellaisen rommimaisen makeuden. Et mä veikkaan, että se on enemmän se kahvi, mikä maistuu, mutta se kahvikin on sellainen niinku miellyttävästi, että ei todellakaan mikään kahvineste ja näin, mutta sopivassa suhteessa toimii. Tää meni niinku ihan niinku reippaasti tuon Bird Brainsin ohitse. Että Bird Brainsikin voisi ehkä kaivannut jotain lisämakeutta. Mä kun tykkään laittaa muroihin muutenkin sokeria ja hilloa, niin ehkä mä laittaisin tuohon jotain. Mut niin, tää Boss Reserve saa multa, pystyisinkö mä antaa tälle jopa 10-? Oli tää aika jees. 9,5. Toimii meikäläisen makupalettiin aika bueno. Mut. Eikä, että siinä otetaan niin, tää video pihalle ja sitten kuvataan tuo noin 3 muuta. Mutta. Joten pitemmittä puhetta. Oikein paljon kiitoksia Finvape tästä mahdollisuudesta tehdä taas nestetestiä teille. Ja paljon kiitoksia myös taas sinne näytön toiselle puolelle tai kameran toiselle puolelle, kun jaksoit seurata. Joten pitemmittä puhetta, näkyllään ensi kerralla.
Morat.